Lisäksi kuollut ihmisiä Vietnamissa, Laosissa ja Thaimaassa. Ulkomaan ja kotimaan vapaa-ajan matkojen määrä kasvoi kymmenyksen heinäkuussa. Asia selviää Tilastokeskuksen tuoreista tilastoista. Ulkomaan vapaa-ajan matkoja tehtiin heinäkuussa noin 1 000 000, mikä on kymmenyksen enemmän kuin viime vuoden vastaavana ajankohtana. Yöpymisen sisältäneiden kotimaan vapaa-ajan matkojen määrä oli noin 3,4 miljoonaa. Se on myös kymmenyksen enemmän kuin viime vuoden heinäkuussa. Tilastokeskuksen tilastoissa ovat mukana yöpymisen sisältäneet matkat kotimaassa ja ulkomailla sekä päivämatkat ulkomaille. Radio Day ja STT:n uutiset tuottaa Bauer Media. Radio Day. Maailma tarvitsee toivoa. Oletko koskaan tuntenut olosi särkyneeksi? Kaipaatko lohtua ja ymmärrystä?